show you off in Lambos out on Collins. I be Hola, me kalas ni mio yon loks de terve tolo uta video parita video ayana on teihin. Joo. Nyt on sitten, tän viikon viimeinen työpäivä. Tosiaan, ja tän aamun ehkä viimeinen video. Ja joo. Näin on. Näin jossain vaiheessa lähteekin. Eli lähdetään nytten käppäilemme. Onneksi mun JBL kuulokkeet. Hei! Nyt mä tiedän mitä mä teen. Mä otan laturi mukaan, puhelimella turi, ettei jää vahingossa niin kuin eilen. Joo, tänä aamuna ei tullut yhtään liveä, vaan tuli videoita. Jos te ihmettelette, mikä napsuu tämän näin. Se olisi aika useasti ostanut WC-papereita. Varmaan joo. Varmaan joo. No katso listasta. Hanta ei ole ostanut. Eikö senkin pitäisi vähän osallistua siihen hommaan? Pitäis, mut mä en ilman vesipaperi pysty elämään, mut mä tarvin sitä. Nähdään kohta. Mulle ei tainu jäädä mitään. Maratonia viime vuonna tekemättä mun mielestä. Mä tein ne kaikki. Toi lamppu on edelleen vaihtamatta. Tuskin sitä edes vaihda. Tuskin sitä edes vaihda.
No. En mä tiedä. Meneekö mä kyytillä vai meneekö mä kävelen, kun näyttää olevan akku ja täynnä. Ei. Kuinka niin? Ei ollut. Ei tarvi stressata. Voi sitten katsoa seuraavalla kerralla tarkemmin. Kuuleksä? Tuskin se vaikuttaa siihen. Tuskin se vaikuttaa siihen, että toinen just heräs ja kyllä se silti voi katsoa tarkemmin. Ei ole mistä väsymykseen viittiin. Mä oon sitä mieltä, että silti kannattaa katsoa tarkkaan, että onko se päällä vai ei. Vaikka oiskin just herännyt, niin mutta mä menen sitten varmaan kyytillä kotiin, kun en ottanut kajariakaan mukaan. On kiva välillä pitää olla laiskottelupäivääkin. Täällä on ihan kylmääkin. Sormet jäänyt. No joo.
Näin on nyt töihin ja se on sitten varmaan moro ja tilatkaa kanava. Jontoloks kiittäjät kuittaja kumartaa. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavalla videolla. Tilaa kanava. Joo. Se on moro. Ja hyvää alkanut uutta vuotta kaikille.